Hei, mä oon Jaana Tiiri. Mä oon vammaisaktivisti ja tällä hetkellä työskentelen VER-hankkeessa edistämässä vammaisten tyttöjen ja naisten oikeuksia. Mä olen taidekoti Kirpilässä, jossa mulle on annettu mahdollisuus kierrellä, kokea, tuntea täällä olevaa taidetta ja valita muutamia teoksia, jotka herätti mussa ajatuksia ja tunteita. Aivan ensimmäisenä mun katse on kiinnittynyt tähän Istuva alaston poika -teokseen ja erityisesti siihen, minkälainen olemus tuossa taulussa olevalla hahmolla on. Se kuvastaa mulle välinpitämättömyyttä, mikä on musta riemastuttavaa, koska pohdin paljon, että hänkin on ollut monenlaisten katseiden kohteena täällä. Alkuperäisen omistaja lääkärin katseen, kävijöiden katseen ja mun katseen. Erityisesti lääkärin katseen ja siihen kohteeseen liittyvä välinpitämättömyys on iso asia, koska vammaisia ihmisiä medikalisaatio, lääkärimaailma ja lääkärit on rajoittaneet vuosisatoja. Meidän monet vaikka apuun ja tukeen liittyvät palvelut on täysin riippuvaisia siitä, että me mennään alasti lääkäreiden katseen alle arvioitaviksi. Ja siihen altistuu ihan pienestä saakka, jos on syntymästään saakka vammainen. Sillä katseella on tosi iso valta ja siihen on suhtauduttava myös sillä tavalla. Niin sen takia mun mielestä on mahtava näkökulma se, että tuo hahmo pystyy olemaan välinpitämätön sen katseen alla ihan kuin vastareaktioksi sille, että kuka kohdistaa valtaa ja kehen. Hamlet-teos saa mut ajattelemaan kuolemaa ja mun omaa suhdetta kuolemaan. Kuoleman teema ja vammaisuus yhdistetään toisiinsa usein tosi satuttavalla tavalla. Se yhdistetään sellaisiin ajatuksiin, kuin että vammaisten ihmisten elämä on kärsimystä ja että vammaiset ihmiset haluaakin kuolla, saada armomurhan ja että vammaisia ihmisiä itse asiassa pitäisi tutkimusten keinoin estää syntymästä. Nämä on käsittämättömän suuria ja kipeitä asioita ja näkökulmia, jotka yleensä tulee vammattomien suusta, mielestä. Siinä ehkä vammattomilla ihmisillä on ajatus siitä vammaisuuden tarkkailusta ja siitä, että mitä heille itselleen tapahtuisi, mitä he haluaisi, jos he vaikka vammautuisivat, koska se voi käydä kelle vaan. Niin siitä vammattomuuden positiosta vammaisuuden käsittely ja sen tarkkailu voikin näyttäytyä kriisiltä ja sellaiselta, että elämää ei haluttaisi jatkaa, jos vammauduttaisiin. Mutta se koko asetelma menee väärinpäin. Vammaisuutta pitäisi ensisijaisesti tarkastella vammaisuuden näkökulmasta ja siitä, että vammaisten elämä ei ole sellaista kärsimystä, mitä vammattomat usein ajattelee, vaan että me halutaan elää aivan siinä, missä muutkin. Mutta ehkä se vammaisuus kuitenkin vaikuttaa myös siihen suhteeseen kuolemaa ajatellen. Nyt varsinkin tämän koronapandemian aikana mä oon pohtinut paljon omaa suhdetta kuolemaan ja se on ehkä vähän samanlainen kuin tässä teoksessa. Hän aika rauhallisesti tarkkailee tuota kalloa. Jotenkin se, että kun kuitenkin elämässään paljon miettii toimintakykyä, sen muutoksia ja ehkä sellaista omaa haavoittuvuutta yhteiskunnassa ja yleisesti, niin ei pääse syntymään semmoista kuolemattomuuden fantasiaa, mikä ehkä sitten on vammattomuuden kokemus, en tiedä. Tämä Kalliomännyt-teos on sellainen, mikä muhun iski ehkä henkilökohtaisimmin. Mä näen, että nämä männyt kallioilla
on mun kuvia. Ne on taipuisia, käyriä, vähän niin kuin minä, ympäristöönsä kasvavia ja siellä hyvin selviäviä. Ne myös vähän haistattelee sellaisille suoruusmääreille, mitä maailmassa on. Musta on ihanaa seurata ja tutkia luontoa, miten siellä tosi moninaisesti eri eliöt voi kasvaa ja miten eri tavalla ne sulautuu luontoon ja sen haasteisiin. Ja miten me sanotaan yhä mäntyä männyksi, oli se sitten suora tai käyrä. Mä näen, että se on kuva siitä, että luonnossa me monesti arvostetaan tosi paljon diversiteettiä. Me halutaan suojella sitä, me halutaan säilyttää luonnon monimuotoisuus ja diversiteetti. Sen takia musta on kummaa, miten sitten ihmisten parissa monesti tuntuu, että kaikenlainen moninaisuus, toiseus halutaan tukahduttaa ja sammuttaa. Mä tykkään niitä ajatella, että kun mä olen harvinainen, että mut voisi rinnastaa johonkin harvinaiseen lintulajiin, mitä sitten bongaajat aivan jonossa asti käyvät kiikareineen katsomassa, kun se on niin siistiä. On käsittämättömän hienoa törmätä harvinaiseen lajiin. Sitten mä oon aina pienestä saakka kummastellut sitä, että miksi mua ei bongailla. Mäkin olen käsittämättömän harvinainen ja se on uskomatonta, jos muhun törmää kadulla. Sen ajatuksen mä näen tässä teoksessa.